Nyt se on, kun sä peruutat sinne. Sitten anna sen koiran tehdä se työ, että se koira tulee niin, että pitisi. Asetaan ensin itse siihen, että sun jalat on siinä kohdassa, mihin sä haluat sen takapuolen. Vähän edemmäs. Noin. Ja sitten ohjaile koiransa. Ja mun mielestä sen on vaikea tehdä se, niin tota saa uudestaan kepalla. Mutta ei oikein tiedä, että miten se sai sen jalat mahtumaan siihen. Noin. Oikein. Eli sille tulee samalla harjoitusta siinä takajalkojen asettelussa, kun se on tullut. On etujaloillakin, mutta en mä sitten, kun jos joudutaan monta kertaa korjaamaan, niin sitten ihan niin kuin pienet asiat saa sitten mennä, ettei koira paineistu siitä liikaa. Mutta ne etujalat olisi hyvä olla, että ne on vierekkäin, että ne ei ole näin. Se lähtee tasoisesti. Nyt ei tehdä enempää. Se selvästi alkoi väsyä.